No niin, terve metsä, terve vuori. Tänään puhumme Lightroom Classic-ohjelman library-moduulista, eli tuo tuossa. Minun nimi on Kai Nyyssönen ja tervetuloa mukaan. Niin. Nyt ollaankin sitten tässä library-näkymässä, eli meillä on Lightroom Classic-ohjelma auki ja ollaan juuri tuotu kuvia sinne importtoiminnolla. Tai no, on tässä muutama päivä ehkä vierähtänyt siitä tuomisesta, mutta joka tapauksessa sen tuomisen jälkeen niin oletusarvoisesti, eli jos ei asetuksi ole mennyt sen kummemmin säätämään, niin aukeaa tämmöinen kirjastonäkymä, eli library-moduuli. Ja siinä vielä aukeaa semmoinen näkymä, missä on juurikin ne äsken tuodut kuvat tai viimeisin kuvatuonti näkyy. Eli Lightroom Classic-ohjelmahan ei tiedä sinun kuvista tuon taivaallista, jos et niitä sinne ole ensin import-toiminnalla tuonut. Ja sen jälkeen, kun on tuonut, niin siinä tuomisen yhteydessä, kuten edellisessä jaksossa käytiin läpi, niin määritellään, mihin tiedostoon tai mihin kansioon ne siellä tietokoneella tuodaan sitten, tai vaikka ulkoisella kovalevylläkin, niin nyt vaikka ne on viety jonnekin kansioon siellä tietokoneella tai ulkoisella kovalevyllä esimerkiksi, niin nyt ei kuitenkaan olla siinä kansionäkymässä, vaan ollaan tämmöisessä erikoisnäkymässä, joka näyttää vain ne viimeiseksi tuodut kuvat tässä ruudukkonäkymässä. Ja tämä library-moduuli on tarkoitettu sitä varten, että tässä moduulissa sitten niitä kuvia organisoitaisiin niiden niinku vaikutettaisiin siihen, että miten niitä kuvia löytää ja missä ne on ja niin poispäin. Jonkun verran pystyy myös kuvan käsittelyä tässä tekemään, mutta oikeastaan tämän kirjastomoduulin pääosinen tarkoitus on siihen, että tällä sitten järkällään ne haluttuun järjestykseen ja sitten annetaan vaikka halutut avainsanat niille, jotta kun jotain tiettyä kuvaa myöhemmin etsii, niin sitten se tämän kirjastomoduulin erilaisten toimintojen avulla löytyisi mahdollisimman sujuvasti ja nopeasti. Tämä jakaantuu tämmöisiin alueisiin, eli täällä on vasemmalla on tämmöinen sarake, missä on paneeleita, oikealla on sarake, missä on paneeleita, ja alhaalla on tämmöinen alue, missä näkyy tämä kuvanauha. Paneelit on luonteeltaan sellaisia, että hiiren vasen nappi pohjassa voi paneeleiden kokoon hiukan vaikuttaa. Tuolta saa leveyttä lisää tai sitten voi vähän kaventaa. Sama tämä alakerta täällä, niin kuvanauha voi vetää hyvinkin pieneksi tai sitten vähän isommaksi, riippuen siitä, että miten se oma näyttö ja niin poispäin. Että oman mielen mukaan, niin sanoisi ainakin oma äiti. Ei kun miumaan mukaan, niin se olikin. Joo, no se siitä murteesta. Jos lähdetään tuot vasemmat liikenteeseen, niin vasen yläkulma on navigaattori, jossa voi sitten navigaattorin painikkeella niin voi sitten tutustua aktiiviseen kuvaan vähän tarkemmin. Ja kun täältä lähtee näitä painikkeet painamaan, niin se siirtyy tämmöiseen loopinäkymään. Aha, hyvä tietää. Tarjouksia. Eli se siirtyy pois täältä ruudukkonäkymästä tänne looppinäkymään, joka on tämä seuraava kuva, että täällä mennään takaisin ruudukkonäkymään. Mutta navigaattorissa tosiaan, niin aina se kuva, mikä on aktiivinen, niin näkyy tuolla navigaattori-ikkunassa. Ja sen alla on tämmöinen kataloginäkymä. Ja nyt ollaan itse asiassa tämän kataloginäkymän, tai katalogipaneelin tämmöisessä Previous Import-näkymässä tällä hetkellä. Sen takia se on tämmöinen aktiivinen. Tuossa tuo numero kertoo, että tässä on 14 kuvaa nyt sitten päällänsä. Sen alla on sitten folders, mikä tarkoittaa niitä kansioita, mitkä tänne Lightroom-ohjelmaan on lisätty tai tehty Lightroom-ohjelmassa. Eli tulleet joko import-toiminnon kautta tai sitten täällä on tämmöinen Add Folder-toiminto. Tuolta plussasta löytyy yleensä, joka aina paneeleista kiva, jos semmoinen on. Eli voisi lisätä myös tämän Lightroom Classic-ohjelman avulla kansioita, eli periaatteessa voisi myös ihan
ihan hoitaa kaikki kuviin liittyvät askareet tämän library-moduulin kautta niiden organisointiin ja järjestelyihin. Paneelin saa kiinni tosiaan tai kolmio tai otsikkoon napauttamalla ja avattua samoin tein. Ja tämä kansio on nyt sitten, nämä on niitä fyysisiä kansioita, mihin niitä kuvia on tallennettu. No kylläpäs nyt tarjousta pukka. Ja sitten se, mitä tässä voi myös tehdä, niin nyt kun tosiaan ollaan tässä previous import, niin tämä on vain semmoinen näkymä, niin jos nyt haluaisi tähän nyt tehdä vaikkapa muuttaa näiden kuvien järjestystä, eli jos haluaisin vaikka koivukuvat vierekkäin, niin sitten pitäisi mennä sinne kansioon, missä ne on, ja siellä tehdään sitä muutosta. Eli nyt täältä naputtelen ulkoiselta kovalevyltä tuon kansion auki, ja täältä etin sitten kansion, jossa on tuo Lapinjärven kuvat, ja nyt minulla on täällä tämmöinen kuva, ja haluan tämän sitten tänne joukon jatkoksi, niin tuosta noin nappipohjaan ja raahaan sen tuohon kohtaan, ja sen jälkeen se on siinä. Ja tätä kuvien tämmöistä satunnaista järjestelyä voi siis tehdä täällä kansiossa, kun on jossain tietyssä kansiossa. Nythän tässä kansiossa on samat kuvat kuin siinä Previous Import-näkymässä, mutta jos vaikka tuot kuvia aina samaan kansioon, niin sen kuvien tuomisen jälkeen, niin siinä tosiaan aukeaa tämä Previous Import-näkymä, ja silloin siinä näkyy vain ne juuri äsken tuodut kuvat, ei niitä muita kuvia, mitkä siellä samassa kansiossa mahdollisesti olisivat. Eli tämmöinen mahdollisuus täällä kansionäkymässä, että voit vaikka vedellä näitä eri järjestyksiä. Toinen, mitä toki sitten voit käyttää tuohon järjestämiseen liittyen, niin täällä on tämmöinen järjestelyvalikko tai toiminto, eli sen kuvaamisajankohdan mukaan voi järjestää, tai sitten sen mukaan, missä järjestyksessä niitä on sinne lisätty, tai niin poispäin. Täällä on erilaisia tämmöisiä vaihtoehtoja. Tai sitten se, niin kuin nyt esimerkiksi tämä custom order tarkoittaa sitä, että kun raahasin niitä paikasta toiseen, niin se tekee siitä jo tommoisen kustomoidun muokatun järjestyksen, eli se ei ole mikään näistä valmiiksi olevista. Sitten semmoinen vinkki, että jos tämä koko palkki ei näy tai tämä tietty nappula ei näy, niin jos palkki on piilossa, eli tämä työkalupalkki, niin T-kirjaimella saa sen näkyviin tai piiloon. Ja sitten jos tästä nyt puuttuu jotakin toimintoja, mitä minulla on ja sinulla ei ole, tai päinvastoin, niin täällä on tämmöinen kolmio, mistä voi napauttaa ja laittaa sitten. Jos otan vaikka tuon View Modes pois päältä, niin täältä häviää se ruudukko ja ne muut näkymäpainikkeet, niin laitetaan se nyt takaisin. Eli ollaan tuossa ruudukkonäkymässä, Grid View, G-kirjaimella pääsee siihen sitten takaisin. Ja Loop-näkymä pääsee E-kirjaimelle, eli kun minulla on nyt valittuna, otetaan tuosta vaikka tuo, eli aktiivinen kuva tuosta valittuna. Se näkyy tuolla navigaattorissa, mutta jos painan näppäimistöltä E-kirjainta, niin pääsen tähän looppinäkymään. Ja silloinhan me ollaankin niin kuin tarkastelemassa yksittäistä kuvaa, mutta edelleen ollaan kirjastomoduulissa, eli ei olla vielä siellä kuvan kehittämis- eli develop-moduulissa, vaikka näkymä hiukan ehkä muistuttaakin. Eli G-kirjaimella pääsen sitten tänne ruudukkonäkymään takaisin. No kirjastonäkymässä niin on vielä ruudukko ja yksittäisen kuvan tarkastelun lisäksi mahdollisuus myös käyttää sitten muitakin näkymiä. Eli täällä on kaksi kuvien vertailu. Jos haluan kahta eri kuvaa verrata keskenään, niin voin tuosta noin valittu kuva aina tulee tähän vasemmalle nyt tässä tapauksessa. Noin, voisin vaikka näitä kahta verrata. Sitten voin zoomailla niitä täältä zoomista. Ja nyt kun tuo lukko on päällä tuossa noin, niin zoomaan tätä toista kuvaa periaatteessa, niin molemmat zoomautuu sitten samassa tahdissa. Ja tämä vertailunäkymä on semmoinen, mitä yleensä itse tulee käytetty enemmän tuolla kuvien kehityspuolella, eli se tarkoittaa sitä, että mulla on vaikkapa vieressä kuva, mistä otan malleja ja sitten yritän saada siihen toiseen kuvaan samantyyppistä. Eli tämmöinen
Tätä nyt tulee kirjastomoduulissa harvemmin käytettyä, mutta semmoinen mahdollisuus täällä on. Ehkä hyödyllisempi on se, että jos mulla on vaikka useita kuvia ja yritän niistä päättää, että mikä näistä nyt olisi se, minkä ottaisin lopuksi työn alle, niin ekaksi valitsen nämä kaikki kuvat, mitä haluan vertailla. Otan nyt vaikka nuo koivukuvat. Napautan ensimmäistä kuvaa ja sitten Shift-painike, näppäimistöt pohjaan, napautan viimeistä, niin saan valittua nämä kaikki. Ja nyt kun minulla on 7 kuvaa valittuna, täällä näkyy alhaalla, että 7 on valittu 14. Ja kun painan sitten täältä tätä surveynäkymä painiketta, niin tulee näkymä, missä näkyy ainoastaan nämä äsken valitut kuvat. Ja täällä sitten kuvaa napsauttamalla voin sitten siirtyä tai vaihtaa sitä aktiivista kuvaa. Mutta nämä kaikki on edelleen siis valittuja kuvia. Ja nyt tässä sitten voi lähteä rajaamaan pois, että näköjään kuva ei ollut pikkasen vinossa, mutta se virhe nyt toistuu kaikissa, joten sen pohjalta evitin lähteä valintaa tekemään. Ja täältä sitten voi X:ää painamalla tuota alanurkasta raakata pois kuvia ja sitten kun niitä on aikansa raakannut siinä, niin alkaa löytymään vaan ne lopulliset, mistä sitten ehkä lähtee liikenteeseen. Jos ottaa ton, niin nyt on enää survoinäkymässä yksi kuva. Voin kyllä lisätä sinne kuvia taas, jos tuli niin kuin vähän semmoinen, että oho, ei pitänytkään tehdä noin. Niin täällä taas Control tai Command-nappula ja sitten täältä kuvanauhalta niin napsauttamalla niin saan lisättyä tänne yksittäisiä kuvia ja silloin ne ilmestyy taas tänne ja voin sitten niitä raakata pois. Tää on tämän surveynäkymän idea. Ruudukkonäkymään takaisin edelleen. Se valintahan pysyy täällä, kunnes valitsen jonkun toisen. Eli jos valitsen nyt taas nämä 7 koivukuvaa, niin täällä valinnan sisällä voin aina aktiivista kuvaa hiirellä napauttamalla vaihtaa. Edelleen se pysyy se mun 7 kuvan valinta päällä, mutta jos mä klikkaan sen valinnan ulkopuolelle, niin sitten se valinta lähtee pois. Ja täällä alhaalla aina lukee, että no ensinnäkin tietysti mistä kansiossa tarkastellaan tai missä näkymässä tarkastellaan. Täältähän voi vaihtaa myös näkymän johonkin toiseen. Tai sitten, ja sitten näkee, että kuinka monta kuvaa siinä paikassa on tai näkymässä on ja mitkä niistä on valittuina. Ja sitten näkyy vielä se aktiivisen kuvan niin kuin tuo nimi. No kirjastonäkymässä vielä ehkä semmoinen oleellinen juttu on se, että tässä voi ottaa myös sitten, jos saat tulla semmoinen tilanne, että on vaikka 2 näyttöä käytössä, niin tuolla on tämmöinen toinen, eli kakkosruutu, niin jos napautan sitä, niin tähän aukeaa nyt tässä tapauksessa oma ikkuna. No. Ihana tämä Applen toiminta. Eli oma ikkuna, tämän voisin nyt viedä sitten vaikka se toiselle ruudulle tarkasteltuun, jolloin pystyn sitten halutessani esimerkiksi tämän ruudukkonäkymän pitämään vaikka toisella näytöllä ja sitten toisella näytöllä sitten yksittäisen kuvan tarkastelun näkymän. Ja täältä kun valitsen, niin taas aktiivinen ikkuna tai aktiivinen kuva sitten vaihtuu tuolla navigator-ikkunassa täällä toisessa. Tämäkin on semmoinen ehkä oma aiheensa ja ehkä hiukan videossa, no en tiedä. Pitää miettiä, jos sen saisi jotenkin toteutettua, että videossakin näkyisi ne molemmat ruudut sitten. Eiköhän sen saa. Kertokaa minulle, miten se onnistuisi. Eli näkymät vielä. Ruudukkonäkymä. Sitten on looppinäkymä, mikä tarkastelee vaan tätä valittua kuvaa. Sitä voi zoomailla napsauttamalla. Tai sitten tältä navigaattori-ikkunasta. Jos heittää oikein tuommoisen 300% vaikka, niin täältä voi hiirellä sitten kuljeskella kuvan sisällä sitten. Ja otetaan tuosta, se on taas tuon näytön kokoinen. Kirjastonäkymän tämä oletustaustaväli taitaa olla tämmöinen tumman harmaa. Jos tämä nyt jossain määrin harmittaa, niin tuolta taustan päällä voi hiire oikeata painaa Windowsissa tai sitten Mac-tietokoneissa, niin Control ja hiiren nappu, niin saa sitten tämän päälle, niin täältähän voi sitten valita kyllä jonkun toisenkin värin tarkasteluun. Eli ainahan kuva näyttää tietysti eri taustalla, niin pikkasen erinäköiseltä, niin kannattaa sekin ottaa tuosta vinkki haltuun.
Ja jo tässä kirjastonäkymässäkin, jos sitten haluaa, että pitäisi vaikkapa tämä kuva tästä näin, olisi niin hyvä, että haluaisi sen jo tuoda. Minunhan se nyt on raakatiedostomuodossa täällä. Ja haluaisin sen sitten tallentaa vaikka JPG-muodossa, niin sitten tuolla export-toiminnolla, niin voi sen tehdä jo tässä kirjastonäkymässäkin. Sen voi tehdä oikeastaan kaikissa noissa moduuleissa, mitä tuolla on. Kirjasto ja kehitys ja niin poispäin. Mutta se ehkä ansaitsee oman jakson tuo kuvien tuominen sitten. Mutta se tosiaan, kun tämä Lightroom Classic-ohjelma, niin ei ole semmoinen kuvamuokkausohjelma, että se muuttaisi sitä alkuperäistä kuvaa, vaan se oikeastaan pitää vaan siellä katalogitiedostossa kirjaa niistä muutoksista, mitä millekin kuvalle on tehty, niin jotta sitä muokattua kuvaa voisi käyttää jossain vaikka sosiaalisessa mediassa, niin se on pakko tuoda sitten tästä ohjelmasta tuolla export-toiminnolla, ja siinä kohtaa päätetään sitten. Jaha, kissa tuli tervehtimään. Niin, eli siinä kohtaa sitten päätetään, että minkä kokoinen sitä kuvasta tehdään ja niin poispäin. Jees. Eli kansionäkymä oli sellainen tarina siitä. No sitten oli nämä kokoelmat. Niitä voi tehdä itse. Kokoelmat on näppärä tapa ryhmitellä johonkin samaan aiheeseen tai tilaisuuteen tai tilanteeseen liittyviä kuvia. Ja nämä kokoelmat on niin sanotusti virtuaalisia. Ehkä voisi ajatella, että ne voisivat olla sellaisia albumeita, mihin voi laittaa kuvia, mutta aina kun sinä kokoelman tekijä lisää sinne kuvia, niin Lightroom ei tee mitään kopiota niistä kuvista, vaan se vaan ikään kuin merkkaa, että sitten tämä kuva löytyy tuosta kokoelmasta ja tämä tuosta ja niin poispäin. Palataan näihin kokoelmiinkin ihan omassa osiossaan. Nyt tämmöinen yleisesittely tästä kirjastomoduulista. Mennään tänne oikeaan reunaan, eli aina kun kuva valitsee, niin aktiivisen kuvan histogrammi näkyy täällä näin. Ja sen pohjalta tietysti voi jo tehdä vähän päätöksiä, että pitäisikö tehdä jonkunnäköistä kehitystyötä sille tällä Quick Developilla. Laitetaan se kiinni, ei lähdetä nyt siihen. Sen alla on keywording ja keyword list, eli avainsanat on aika tärkeä asia tähän kuvien organisointiin liittyen. Aina kun tuotte kuvia, niin muistakaa laittaa niille avainsanoja edes jotakin. Se helpottaa sitä, että sen kuvan sitten myöhemmin, kun niitä on tarpeeksi paljon niitä kuvia, niin sen tietyn kuvan löytäminen on paljon nopeampaa, jos sitä on avainsanottanut, eli tämmöisiä aihetunnisteita laittanut sinne. Ja myös ehdottaa, sit kun niitä on käyttänyt, niin se ehdottaa, että mitä voisi tehdä. Eli jos mä nyt haluaisin tuohon vaikka, siellä onkin nyt tuo heijastusavainsana jo merkitty, eli on napsauttanut ja kirjoittanut ja sitten enterillä sen lisännyt tuonne, tai sitten voin tänne kirjoittaa, laittaa pilkun ja kirjoittaa jonkun toisen sanan ja laitaisi vaikka piilevet, niin näinkin voi niitä lisätä tai sitten tästä ehdotusta napauttamalla esimerkiksi heijastus ja pilvet, mutta tässähän nyt taivaskin näkyy, niin voisin täältä napsauttaa taivassanaa, niin sekin ilmestyy tänne tältä ehdotuksista, joten aina kannattaa avainsanottaa, jotta myöhemmin voi sitten vaikka hakutoiminnalla, johon palaamme omassa videossa, hakutoiminnolla saa sitten nopeasti haettua tuon. Ja sitten vielä tuosta, että avainsanoja, kun niitä rupeaa kertymään, niin niistä voi tehdä omia listoja. Täällä on tämmöisiä valmiita listoja, mitä Adobe mukana on tullut tai tämän ohjelman mukana. Outdoor-kuviin niin on tämmöisiä avainsanoja tarjolla ja hääkuviin on sitten tarjolla tällaisia avainsanoja jo valmiiksi. Tai sitten voi tehdä ihan itsekin näitä listoja, tuo tuommoinen edit set, eli tehdä tuommoinen avainsanasetti, jos välillä käyt sisällä kuvaamassa ja välillä ulkona, niin ehkä ne avainsanat vois olla sitten sieltä poimittavissa. Tai sitten voi poimia ihan tämmöisestä listasta, missä näkyy kaikki avainsanat, mitä olet käyttänyt. Täällä aina avainsanan perässä näkyy numeromäärä, että kuinka monessa kuvassa sitä avainsanaa on käytetty, ja jos haluaa nyt tarkastaa, että mitäs kuvia ne olikaan, niin sitten tuolla perässä on nuoli ja sitä jos napsauttaa, niin se siirtyy semmoiseen hakutulokseen tai näkymään, jossa sitten on ne kuvat, missä sitä avainsanaa on käytetty.
Sitten on metadata. Kuviinhan aina tallentuu muutakin kuin se, mitä siinä kuvassa näkyy. Metadatoja voi käsitellä täällä, muokata. Ja sitten on vielä kommentit. Tietyt kuvaformaatit sallii, että sinne voi lisätä kommentteja. Raakakuviin ei nyt ainakaan näihin DNG-kuviin voi näin tehdä. Eli ihan lyhyt yhteenveto. Vasen puoli, navigaattori, joka aina näyttää sen aktiivisen kuvan. Kataloginäkymässä on erilaisia vaihtoehtoja, mitä kuvia haluaa tarkastella. Kaikki kuvat tai sitten kaikki tämän pilvipalvelun kautta synkronoidut kuvat. Tuohon Quick Collection juttuun palaamme myöhemmin. Previous Import, se oli se, mihin näkymään mennään aina kuvien tuomisen jälkeen. Ja sitten jos on jotain toista kautta tuonut tänne kuvia, niin tässä näkyy lukumäärät, mitä on tuonut tähän ohjelmaan ilman, tai siis mitä on tuotu sen viimeisimmän viennin jälkeen, eli jotain siellä on tapahtunut. Tuommoista on sitten itsellä tapahtunut. Tuossa näkyy on kaikki kuvat ja synkronoidut kuvat. Pikakokoelmassakin on jonkun verran kuvia ja sitten oli tämä Previous Import. Hiirellä napsauttamalla pääsee siirtymään näkymästä toiseen. Mutta nämä on siis kuvan erilaisia näkymiä, eli nämä ei ole missään tietyssä kansiossa, ei olla missään tietyn kansion sisällä tarkastelemassa siellä olevia kuvia, vaan se löytyy täältä foldersista, eli täältä kun napsauttaa tietyn kansion auki, niin silloin päästään sinne kansion sisällä, ja täällä kansion sisällä voi sitten kuvien järjestystä vaikka muuttaa sitten raahaamalla niitä kuvia paikasta toiseen tai haluttuun järjestykseen. Ja tuosta kolmiosta saa sitten paneelin kiinni tai sitten alakansiotkin sulkeutuu näistä kolmiosta sitten. Taas hypätti johonkin toiseen, mennään takaisin tuonne Previous Import näkymään. Ja kokoelmista tosiaan omassa videossaan. Eli library-moduuli, kuvien avainsanottaminen, järjestäminen, pikamuokkauksia voi tehdä, erilaisia näkymiä, voi verrata kuvia toisiin. Tuolla on myös tämmöinen Nassun kuva, eli Lightroomin saa myös tunnistamaan kasvoja niin, että sillä voi opettaa erilaisia henkilöitä, jolloin pystyy sitten niin kuin tavallaan kasvojen perusteella hakemaan samoja kuvia, tai että se sama ihminen esiintyy niissä kuvissa. Sitten oli tämä kuvajono täällä, kuvanauha, ja sen päällä näkyy sitten nämä, eli tämä normaali näkymä ja sitten kakkosikkuna, ja sitten tuossa on tuommoinen ruudukko. Mitäköhän siitä itse asiassa tapahtuu? Otas. Hauska nappula. Ei näytä tapahtua mitään. Kertokaa, mitä siitä tapahtuu. Täältä nuolista pääsee näkymästä toiseen, eli nyt se on täällä tämä valinta, niin se hyppää aina näkymästä toiseen. Tuolla näkyy tuo. Harvemmin tulee näitä käytössä. On jonkun verran, jos on toinen näyttö ollut käytössä, niin voi käyttää. Sitten on vielä tämmöinen pikasuodatin. Jos haluaa suodattaa vain tietyt kuvat näkymään, niin voi esimerkiksi näillä lipuilla suodatella. Suodattamiseen liittyy myös sitten se hakukenttä, mikä aukeaa täältä näistä toiminnoista, mutta siihenkin sitten omassa videossaan palaamme. Jees. Eiköhän näillä vielä pääse library-moduulin alkuun ja tästäkin tähän liittyy paljon asioita, mihin palataan sitten jossain myöhemmässä videossa. Tässä kaikki tällä erää ja ei muuta kuin hyviä hetkiä tämän mukavan ohjelman parissa.